Vieressä on kansainvälinen menestyjä. Hän on vakavasti otettava journalisti, kysytty juontaja, rakastettu TV-tähti, kiinnostava kolumnisti, neuvokas love coach, menestynyt mainosmalli, Hollywood-näyttelijä. Hän on säkenöivän älykäs, kielitaitoinen, upea, sanavalmis, kultivoitunut, sporttinen, seksikäs, hyvä ihminen. Hän asuu aistikkaasti sisustetussa merinäköalahuoneistossa. Hän on kotonaan joka puolella maailmaa. Hän on yksi maailman rikkaimmista naisista. Hän on espoolainen perijätär.